Tää aloita. Mä aloitan joo ja sitten mä otan sen kalvon. Hyvää päivää arvoisat osanottajat ja lämpimästi tervetuloa tähän valtiovarainministeriön järjestämään tiedotustilaisuuteen Suomen alustavasta elpymis- ja palautussuunnitelmasta. Minä olen Johanna Vesikallio, VM-viestintäjohtaja ja tämän tilaisuuden moderaattori. Tämän suunnitelman esittelee meille tänään ministerityöryhmän puheenjohtaja, valtiovarainministeri Matti Vanhanen. Puheenvuoron käyttävät myös kehitysyhteistyö- ja ulkomaankauppaministeri Ville Skinnari, ympäristö- ja ilmastoministeri Krista Mikkonen, opetusministeri Jussi Saramo ja oikeusministeri Anna-Maija Henriksson. Paikalla on myös VM-virkamiehistä johtava erityisasiantuntija Olli Kärkkäinen ja valtiosihteerikansliapäällikkönä Juha Majanen. Tämä tilaisuus kestää kello 15 asti ja meillä on loppuun varattu aikaa myös kysymyksille. Nyt ministeri Vanhanen, olkaa hyvä. Joo, kiitos. Tämä ministerijoukko samalla on muodostanut tämän hankkeen valmistelun ministerityöryhmän. Olemme tämän talvikauden kokoontuneet vähintään viikoittain ja valmistelu on tapahtunut tämän ministerityöryhmän ohjauksessa ja johdolla. Hyvät median edustajat, hyvät kuulijat. Talouspoliittinen ministerivaliokunta on tänään puoltanut Suomen kestävän kasvun ohjelman alustavaa suunnitelmaa lähetettäväksi EU-komissiolle. Olemme siis päättäneet siitä, miten Suomi kohdentaa EU:n niin sanotun elpymisvälineestä tulevan arviolta noin 2,1 miljardin rahoituksen mahdollisimman vaikuttavasti. Ohjelmamme painotus on enemmän uudistumisessa kuin elvytyksessä. Varmistamme ensinnäkin sitä, että yritykset ja elinkeinoelämä koko Suomessa pääsee kansainvälisen vihreän ja digivetoisen kasvun vauhtiin. Lisäksi uudistamme sote, työllisyys ja jatkuvan oppimisen palveluita ihmisille paremmiksi ja asiakaslähtöisemmiksi. Autamme sekä ihmisiä että yrityksiä valmistautumaan koronan jälkeiseen aikaan. Alustavaa suunnitelmaa on valmisteltu tiiviissä vuorovaikutuksessa elinkeinoelämän, alueiden ja maakuntien toimijoiden, tutkimus- ja koulutusalan sekä sote- ja työllisyysalan kanssa. Eduskunta on antanut oman palautteensa. Kiitän kaikkia tähän mennessä valmisteluun osallistuneita. Vuorovaikutus eri tahojen kanssa tuotti mittavan määrän hankkeita. Alkuvuonna perustettu Suomen kestävän kasvun ministeriryhmä on tehnyt priorisointia ja kokonaisuuden vaikuttavuuden varmistamista. Asetimme ensivaiheessa koko ohjelmalle ja sen pilareille tavoitteet. Työ on ollut hyvin yksimielistä. Koko ohjelma yhteinen tavoite on ensinnäkin talouden rakenteiden uudistuminen ympäristön kannalta kestäviksi, jota mittaamme kasvihuonekaasujen vähentymisellä. Toinen tavoite on lisätä talouden tuottavuutta ja sen edellyttämiä tutkimus- ja kehitys- sekä digi-investointeja. Kolmanneksi tavoittelemme vahvaa yksityisen ja julkisen sektorin kumppanuutta ja sitä kautta yksityisten investointien mahdollisimman suurta kasvua, eli niin sanottua vivutusta. Ja neljänneksi olemme huomioineet tavoitteessa tietysti komission Suomelle antamat suositukset, kuten hoitoon pääsyn nopeuttamisen osana sote-uudistusta sekä työllisyysasteen nostamisen. Edistämme ohjelmassa myös osaamistason nousua. Nämä vastaavat Suomen talouden pitkän aikavälin tuttuihin rakenteellisiin ongelmiin. Kestävä kasvun ohjelma hakee ratkaisuja julkisten palveluiden uudistumisesta ihmis- ja asiakaslähtöisiksi. Se edellyttää eri ministeriöiden ja hallinnon tasojen tiivistä yhteistyötä, mutta myös tiivistä kumppanuutta yksityisen sektorin kanssa. Suomen kestävän kasvun ohjelma on jaettu neljään pilariin, jotka ovat vihreä siirtymä, digitalisaatio, työllisyys ja osaaminen sekä sote-palvelut. Näiden pilareiden yksityiskohtia esittelee Olli Kärkkäinen hetken päästä. Alustavassa suunnitelmassa nämä neljä pilaria muodostavat siis hieman vajaat 2,1 miljardin euron kokonaisuuden käypähintaisena. On hyvä huomata, että tämän lisäksi EU-raha tulee kestävän kasvun ohjelmaan myös muuta kautta. Suomen kokonaissaanto EU:n elpymispaketista on arviolta 2,9 miljardia euroa käypähintaisena. No palataan kestävän kasvuohjelman sisältöön. Vaikka digitalisaatio ja vihreä siirtymä ovat omat erilliset pilarinsa,
Ne samalla ovat koko ohjelmaa läpileikkaavia teemoja, joihin kohdistuu rahoitusta useista pilareista. Samaten tutkimus- ja kehitys- ja innovaatiopanostukset ovat teema, joka on läpikäyvästi otettu huomioon koko ohjelmassa kaikissa pilareissa. Eli jos 2,1 miljardin ohjelmaa katsotaan näiden teemojen näkökulmasta, niin kokonaisuudesta 50% kohdentuu vihreään siirtymään, 25% digitalisaatioon ja reilut 30% tutkimukseen ja kehitykseen. Nopeimmat jo laskivat, että tästä saatiin peräti yli 100%. Se on mahdollista siksi, että sama rahoitus voi edistää useampaa näistä läpileikkaavista teemoista. Ohjelmassa siis investoidaan yli 1 miljardi euroa talouden vihreään rakennemuutokseen, jossa yhteistyö yritysten kanssa on avainasia. Tuemme yrityksiämme pärjäämään vihreän siirtymän teknologioiden ja muiden ratkaisujen huikeasti kasvavilla globaaleilla markkinoilla. Niin Euroopassa, Aasiassa kuin Yhdysvalloissa tehdään samaa rakennemuutosta, jossa suomalaisten yritysten mahdollista päästä kansainväliseen kärkeen. Noin 1/4 eli 25% suunnitelman euroista edistää puolestaan toista kasvavien maailmanmarkkinoiden ajuria, eli digitalisaatiota. Myös tässä menemme EU:n minimivaatimusten yli, sehän oli 20%. Panostuksilla vauhditamme digitalisaatiota sekä yksityisellä että julkisella puolella. Reilun 0,5 miljardin investoinneilla digi- ja datatalouteen lisätään palveluiden tuottavuutta ja saavutettavuutta. Kolmas läpileikkaava teema on tutkimus, kehitys ja innovaatiopanostukset, johon kohdennetaan uutta rahoitusta peräti noin 700 miljoonaa euroa, eli kolmannes ohjelman kokonaisuudesta. Kyse on TKI-toiminnasta sekä yrityksissä että yliopistoissa ja korkeakouluissa. Hallitus on asettanut tavoitteeksi, että tutkimukseen ja tuotekehitykseen olisi panostettava 4% kansantuotteesta vuoteen 2030 mennessä. Kestävän kasvuohjelma nostaa TKI-panostukset toivotulle kasvu-uralle. Tämä auttaa elinkeinoelämää uudistumaan ja lisäämään tuottavuutta. Kerro seuraavaksi ohjelman vaikutuksista. Paljonko päästöt vähenevät? Paljonko investointeja käynnistyy? Miten uudistukset parantavat yritysten toimintaedellytyksiä? Miten ihmisten arjen sujuvuus paranee? Suomen kestävän kasvuohjelman investoinnit vähentävät Suomen hiilidioksidipäästöjä merkittävästi. Varovaisesti arvioiden potentiaalinen kokonaisvaikutus on 3 miljoonaa tonnia vuodessa. 3 miljoonaa tonnia vuodessa vastaa noin 6% Suomen kokonaispäästöistä. Ohjelmalla käynnistyvät investoinnit nopeuttavat erityisesti teollisuuden vähähiilitiekarttojen mukaisia päästövähennystoimia, eli etenkin teollisuuden sähköistymistä. Tämä on ollut elinkeinoelämän vahva toivomus ja odotus. Samalla kun luomme suomalaiselle teollisuudelle mahdollisuuden uudistua ja menestyä kansainvälisessä kilpailussa, saavutamme merkittävät päästövähentymät. 3 miljoonan tonnin päästövähentymän mittakaavan voi suhteuttaa sitä vertaamalla esimerkiksi tieliikenteen päästöihin. Liikenteen päästöjen ennakoitu lisävähennystarvehan on ollut vuoteen 2030 mennessä noin 1,5 miljoonaa tonnia. Nyt kestävän kasvuohjelmalle aikaansaamme noin 2-kertaisen päästövähennyksen. Osa ohjelman toimista tukee myös fossiilittoman liikenteen tiekartan toteutumista. Tärkeä kriteeri hankekokonaisuuksien priorisoinnissa on päästövähennysten ohella yksityisten investointien vauhdittaminen ja vivutus. Kuinka paljon saamme yksityistä pääomaa investointeihin mukaan? Kun saamme EU:sta 2,1 miljardin euron rahoituksen, on sillä arvioiden mukaan nyt mahdollisuus saada yli 3 miljardia euroa yksityisiä investointeja. Ohjelman aikaansaama kokonaisvaikutus taloudessa olisi silloin yli 5 miljardia euroa, ja merkittävimmät vipuvaikutukset ovat juuri vihreän siirtymän panostuksilla, erityisesti energiatalouteen liittyvissä uudistuksissa.
Kestävän kasvuohjelma kirittää lisäksi Suomen bruttokansantuotteen kasvua. Suomen BKT:n arvioidaan ohjelman ansiosta olevan 0,5% ennakoitua suurempi vuonna 2023, kun huomioidaan myös muualla EU:ssa tapahtuva elvytysvaikutus. Suomen oman 2,1 miljardin euron suunnitelman suora elvyttävä vaikutus BKT:hen on vuosina 2021-2025 yhteensä 0,85%. Lähivuosien talouden kasvun vauhdittumisen ja suoranaisen elvytyksen lisäksi ohjelma vahvistaa talouden kasvupotentiaalia. Rakenteelliset uudistukset, digitalisaatio ja TKI-panostukset parantavat tuottavuutta ja kasvupotentiaalia koko alkavalla vuosikymmenellä. Työllisiä ohjelmalla lisää väliaikaisesti toteutusaikana elvytyksenä noin 6500 henkilötyövuodella. Pysyvää työllisyysasteen nostoa vauhditetaan pohjoismaisen työllisyyspalveluiden mallin käyttöönotolla, työperäisellä maahanmuutolla sekä osaamistason nostolla. Työllisyyspalveluiden uudistuksella hallitus on sitoutunut 10 000 työllistä lisäävään vaikutuksiin. Osaamisperustan vahvistamisen sekä työperäisen maahanmuuton työllisyys- ja kasvuvaikutukset on arvioitava vielä erikseen. Miten ohjelma uudistaa yritysten toimintaympäristöä ja kilpailukykyä? Mitä uusia eväitä se tuo kasvuun? Miten se avaa markkinoita maailmalle? Ensinnäkin suomalaiset yritykset tietysti pääsevät kansainvälisen talouden ajurien vauhtiin TKI- ja digiinvestointien tuella. Uuden kasvun kärkialoilla panostetaan myös viennin edistämiseen pienissä ja keskisuurissa yrityksissä. Arvioita jopa 700 miljoonan TKI-rahoitukset kohdistuvat erityisesti vihreään siirtymään, mutta myös muille kärkialoille, kuten 6G:n ja tekoälyn kehittämiseen. Bio- ja kiertotalouden demolaitoksia vauhditetaan, yritysten yhteistyöhön perustuviin veturihankkeisiin satsataan merkittävästi, myös Suomen Akatemian lippulaivahankkeita sekä tutkimusinfraa rahoitetaan. EU-rahoitus luonnollisesti vivuttaa myös yksityistä tutkimus- ja kehitystoimintaa. Mainitsinkin jo, että yksityisten investointien vipuvaikutukset ovat kaikkein suurimpia vihreän siirtymän rahoituksessa ja etenkin energia-alalla. Mainitsen tässä vain otsikkotasolla alat, joilla vaikutukset ovat mittavia. Energiasiirto ja jakelu, merituulivoima, biokaasu ja muut uusiutuvat liikennepolttoaineet, lämmön talteenotto ja geolämpö. Toiseksi yritykset saavat sujuvuutta toimintaympäristönsä datatalouden ratkaisuista. Yritysten taloushallintoa automatisoidaan, talousdatan tiedonvaihto nopeutuu, esimerkiksi verotuksessa päästään reaaliaikaisuuteen ja samalla yritysten hallinnollinen taakka vähenee. Kolmanneksi yritysten kasvua tukee se, että työvoiman saatavuus paranee monta kautta. Osaavan työvoiman maahanmuuttoa ja työlupien saantia nopeutetaan eri virastot, toiminnot ja ihmiset yhdistävillä huippuluokan digitaalisilla ratkaisuilla. Näillä päästään työlupien tavoiteltuun 1 kuukauden käsittelyaikaan ja erityisosaajilla jopa 2 viikkoon. Korkeakouluissa koulutuspaikkoja lisätään ja työelämän tarpeet huomioivaan jatkuvan oppimiseen luodaan uudet toimintamallit. Oppiminen työn ohessa sujuvoituu. Ohjelma tukee lisäksi osaamis- ja tutkimusperustaista uudistumista myös koronaepidemiasta pahiten kärsineillä aloilla, matkailussa, luovassa taloudessa ja tapahtuma-alalla. Ohjelma siis vaikuttaa koko kansantalouteen ja ympäristöön suotuisasti, vahvistaa suomalaisten yritysten kilpailukykyä ja lisäksi parantaa myös ihmisten arjen laatua ja toimivuutta. Nostan esille ihmisten arjen sujuvuudesta 4 esimerkkiä. Ensinnäkin uusien toimintamallien ansiosta ihmiset pääsevät nopeammin hoitoon, kuntoutukseen tai muihin sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin koko maassa. Nopeampi hoitoonpääsy koskee myös mielenterveyspalveluita. Palvelujen alueellinen saatavuus ja saavutettavuus paranevat, kun tarjolle tulee lisää digitaalisia palvelutapoja, kuten verkkokeskustelu ammattilaisten kanssa ja etävastaanotto.
Palveluita voidaan tuoda esimerkiksi kauppakeskuksiin tai kotiin. Toimenpiteillä edistetään myös hoitotakuun toteuttamista, eli sitä, että kiireettömässä tapauksessa hoitoon pääsee viikon sisällä hoidon tarpeen arvioinnista. Toiseksi monipaikkainen elämä ja arki mahdollistuvat nykyistä paremmin. Nopeiden nettiyhteyksien vahvistaminen koko Suomessa mahdollistaa, että töitä voi tehdä sujuvasti työpaikalla, kotona tai vaikka mökillä. Myös yrittäminen ja opiskelu onnistuvat paikasta riippumatta. Korkeakoululla on erinomainen yhteinen digivisio, jota viedään eteenpäin. Ohjelmalla saadaan parhaimmillaan laajakaistan piiriin 80 000–100 000 kotitaloutta tai yritystä. Ohjelmalla rahoitetaan huippunopeita yhteyksiä, joissa sekä vastaanottava että lähtevän yhteyden nopeus on symmetrisesti vähintään 100 megabittiä sekunnissa. Nopeita yhteyksiä ja laajakaistoja rahoitetaan tämän nyt komissiolle lähetetty ohjelman lisäksi myös samaan kokonaisuuteen kuuluvasta maaseuturahastosta. Kolmanneksi kotitalouksia tuetaan muuttamaan lämmitystapoja ympäristön kannalta kestäväksi. Uuden tuen avulla voi vajaa 20 000 pientaloa, kuntaa, yhdistystä tai seurakuntaa luopua erillisöljylämmityksestä. Tuki on jatkoa jo viime vuonna aloitetulle huippusuositulle järjestelmälle. Viime vuoden budjettiin varatut rahat loppuivat ihan kättelyssä, ja nyt saamme tähän jatkoa. Neljänneksi ohjelma helpottaa työttömiä löytämään sujuvasti uuden työnantajan ja täydentämään osaamista uusiin tarpeisiin. Laitamme vauhtia pohjoismaisen työllisyysmallin uudistuksiin, jolloin työnhakija hyötyy asiakaslähtöisestä ja sujuvasta palvelusta. Työ- ja elinkeinotoimistoissa asiointi helpottuu sekä verkossa että työntekijä henkilökohtaisesti kohdataan. Osatyökykyiset saavat uusia mahdollisuuksia tulla mukaan työpaikoille omien kykyjensä mukaisesti. Nuoret saavat ohjaamoista jatkossa monipuolisempaa tukea, kun sosiaali- ja terveysalan osaamista siellä lisätään. Hallitus tavoittelee kestävän kasvuohjelmalla sekä kansantalouden, ympäristön, yritysten että ihmisten kannalta monia myönteisiä vaikutuksia. Päästöt vähenevät, kilpailukykymme paranee ja arki sujuvoituu koko maassa. Tämä onnistuu, kun käytämme EU-rahoituksen huolellisesti harkiten ja vaikuttavimpia hankkeita priorisoiden. Tämä on ministeriryhmän yksimielinen päämäärä. Alustava ohjelma menee nyt EU-komission arviointiin, ja käymme siitä maalis-huhtikuun aikana vuoropuhelua sekä komission kanssa että kotimaassa avoimesti eri sidosryhmiä ja asiantuntijoita kuullen. Ohjelmaan voi siis tulla vielä muutoksia. Otamme mieluusti vastaan palautetta ja kommentteja nyt julkaistusta ja varsin yksityiskohtaisesta ohjelmasta. Hallituksen on määrä hyväksyä lopullinen suunnitelma huhtikuun lopussa. EU-neuvosto hyväksyy suunnitelmat ensi kesänä, jonka jälkeen rahoitusta voidaan siirtää kansalliseen budjettiimme. Vaikuttavuuden kannalta tietysti ohjelman toimeenpano on yhtä lailla tärkeä vaihe. Myös sen tulemme tekemään avoimesti ja vuorovaikutuksessa eri tahojen kanssa. Ja seuraavaksi Olli Kärkkäinen valtiovarainministeriöstä esittelee tarkemmin eri pilareiden sisällön. Kiitoksia ministeri Vanhanen ja Olli Kärkkäinen, ole hyvä. Kiitos ja hyvää iltapäivää myös minun puolestani. Kerron nyt tiiviisti Suomen alustavan ohjelman sisällöistä pilareittain. Kuten ministeri Vanhanen mainitsi, niin pilarikohtaiset rahanjaot ja kokonaisuudet voivat vielä hieman muuttua jatkovalmistelussa. Suomen kestävän kasvun alustava ohjelma on jaettu neljään pilariin: vihreää siirtymää, digitalisaatiota, työllisyyttä ja osaamista sekä sosiaali- ja terveyspalveluita koskeviin pilareihin. Mutta monet näistä tavoitteista ovat poikkileikkaavia, kuten mainittua, niin muun muassa vihreää siirtymää, digitalisaatiota ja T&K-panostuksia löytyy lähes kaikista pilareista. Tiivistetysti jokaiselle pilarille on myös asetettu ministerityöryhmän toimesta tavoitteet, ja nyt käyn läpi lyhyesti näiden pilareiden tavoitteet
sekä toimenpiteet, joilla näitä tavoitteita saavutetaan. Ensimmäinen pilari, vihreän siirtymän pilari, on sekä kooltaan että merkitykseltään pilareista suurin. Tässä hyvin keskeinen tavoite on saavuttaa merkittäviä päästövähenemiä, nostaa Suomi maailman kärkimaaksi vety- ja kiertotaloudessa, korkean jalostusarvon biotuotteissa sekä päästöttömissä energiajärjestelmissä ja muista ilmasto- ja ympäristöratkaisuissa. Tavoitteena on myös parantaa energiatehokkuutta sekä nopeuttaa muutosta fossiilittomaan liikenteeseen ja lämmitykseen. Ja millä toimenpidekokonaisuuksilla näitä tavoitteita saavutellaan? Koko pilarin arvioitu kokonaissumma on hieman yli 820 miljoonaa euroa, joka jakautuu seuraaviin viiteen komponenttiin. Ensimmäiset kaksi komponenteista ovat merkittävimpiä sekä kooltaan että potentiaaliselta päästövaikutuksiltaan. Uudistukset ja investoinnit, jotka kohdistuvat energiajärjestelmän murrokseen sekä teollisuuden uudistuksiin ja investoinneet, ovat kokonaisuuksia, joissa on hyvin merkittävää potentiaalia sekä päästövähenemien että toisaalta yritysten kasvun näkökulmasta. Energiajärjestelmän murroskokonaisuudessa, joka on 310 miljoonan euron kokonaisuus, on investointeja energian siirron ja jakeluun sekä uuden energiateknologian käyttöönottoon tavoitteena tukea siirtymistä kohti päästöttömään energiajärjestelmään. Teollisuuden kokonaisuudessa kootaan investointeja, jotka toteuttavat sekä vihreää että digitaalista siirtymää. Tässä hyvin keskeinen kokonaisuus on investoinnit vetyteknologiaan, jossa on potentiaalia sekä päästövähennyksen että yritysten kasvun näkökulmasta. Teollisuuden uudistuksista merkittävimpiä tekijöitä on myös muun muassa teollisuuden kiertotalousinvestointeihin ja teollisuuden prosessien sähköistämiseen koskevat investointikokonaisuudet. Kolme muuta kokonaisuutta vihreän siirtymän pilarissa koskevat yhdyskuntien liikenteen vähähiilisiä ratkaisuja, jossa haetaan sekä julkisen että yksityisen lataus- ja tankkausinfrastruktuurin investointeja tukea liikenteen fossiilittomaan siirtymään. Rakennuskannan ilmasto- ja ympäristövaikutusten pienentämiseen kohdistuvilla investoinneilla tuetaan muun muassa erillisöljylämmityksestä luopumista sekä investoidaan kiinteistö- ja rakennustoimialan ilmastonmuutoshaasteisiin tavoitteena tukea sekä päästövähennystavoitteita että myös toimialan kasvumahdollisuuksia. Viides kokonaisuus, joka koskettaa ympäristökestävyyttä ja luontopohjaisia ratkaisuja, tarkastelee sekä ilmastonmuutoksen että luonnon monimuotoisuuden näkökulmasta investointeja. Siellä on investointeja muun muassa peltojen kipsikäsittelyyn ja ravinteiden kierrätykseen sekä maankäyttösektorin ilmastokestäviin toimiin. Näillä voidaan saavuttaa sekä mahdollisesti päästövähenemiä että myös vähentää muun muassa Itämeren fosforikuormaa. Nämä ovat myös uudistuksia, joilla Suomessa toteutettuna voidaan nähdä kansainvälistä kysyntää myös muissa, muun muassa muissa Itämeren maissa. Toinen kokonaisuus, toinen pilari on nimeltään digitalisaatio, mutta kuten mainittu, niin digitalisaatio on kaikissa pilareissa. Tämän pilarin keskeinen kokonaisuus on pohtia keinoja, joilla digitalisaation ja datatalouden avulla voidaan vahvistaa tuottavuutta sekä tuodaan palveluita kaikkien saataville. Tässä siis lähtökohtana on, niin kuin kaikissa muissakin, sekä kansantalouden näkökulma, yritysten näkökulma, että myös katsotaan, miten kotitaloudet hyödyttävät näistä uudistuksista. Tavoitteena on vahvistaa digitalisaatio- ja datataloutta sekä julkisissa että yksityisissä palveluissa, tuoda turvalliset, hyvän arjen palvelut kaikkien saataville sekä luoda yrityksille kilpailukykyinen toimintaympäristö ja nostaa Suomi maailman kärkimaaksi digitaalisen yhteiskunnan datapelausten palveluiden ja niiden turvallisten ratkaisuiden tuottajana. Ja taas katsotaan läpi komponentit, joilla näitä tavoitteita täytetään. Digitalisaatiopilari koostuu kolmesta toimenpidekokonaisuudesta, kolmesta komponentista, joista ensimmäinen koskee digitaalista infrastruktuuria. Siellä on investointeja rautatieliikenteen digitalisaation, niin sanottu digirata-hanke, sekä viestintäverkkojen laatuun ja saatavuuteen. Ja tällä viestintäverkkojen laadun ja saatavuuden panostamuksilla ja investoinnilla taataan se, että näitä tässä ja muissa hankkeissa kehitettyjä digitaalisia palveluita on mahdollista käyttää kaikkialla Suomessa. Datatalouden ja digitalisaation vauhdittamisen ohjelma
keskittyy sekä yritysten että kotitalouksien näkökulmasta investointeihin, jotka vauhdittavat yritysten kasvumahdollisuuksia ja tuovat kotitalouksia parempia palveluita. Muutamina mainittakoon muun muassa kärkiteknologioihin investoinnit, mikroelektroniikkaan, 6G:hen, tekoälyyn, kvanttilaskentaan sekä reaaliaikatauluteen koskevat investoinnit. Viimeinen kokonaisuus, joka on ehkä kooltaan pieni, mutta hyvin merkittävä myös, on investoinnit kyberturvallisuuteen ja rahanpesun tehokkaaseen torjuntaan, jolla voimme taata, että nämä täällä kehitetyt digitaaliset palvelut ovat myös turvallisia kotitalouksille. Kolmas pilari on nimeltään työllisyys ja osaaminen, jossa käsitellään laajasti sekä työllisyysasteen ja osaamisen tason nostoon ja toisaalta myös tutkimus- ja kehitysinvestointeihin koskevia uudistuksia. Tavoitteena muun muassa uudistaa työnhaun palvelut asiakaslähtöisiksi, sujuvoittaa työperäistä maahanmuuttoa, nostaa nuorten ja aikuisten osaamistasoa, vahvistaa tutkimusinfrastruktuurin yhteiskäyttöisyyttä sekä lisätä vihreää siirtymää edistäviä T&K-panostuksia. Ja viimeisenä tavoitteena myös vauhdittaa kriisistä eniten kärsineiden alojen toipumista. Pilari 3 koostuu myös neljästä toimenpidekokonaisuudesta. Ensimmäinen on työllisyys- ja työmarkkinat -kokonaisuus, jossa merkittävin yksittäinen tekijä on investoinnit pohjoismaisen työvoimapalvelumallin toimeenpanoon sekä henkilöstön että digitalisaation näkökulmasta. Myös mukana on kansainvälisten rekrytointien helpottaminen digitalisaatiota hyödyntämällä, nuorten tukeminen ja työhyvinvointiin koskevat investoinnit sisältäen myös panostuksia mielenterveystoimiin. Osaamistason nosto ja jatkuvan oppimisen panostukset ovat hyvin merkittäviä sekä Suomen tulevaisuuden kasvunlähteiden näkökulmasta. Tässä kokonaisuudessa on investointeja jatkuvan oppimisen kokonaisuuteen, korkeakoulujen yhteiseen oppimisalustaan sekä korkeakoulujen aloituspaikkojen määräaikaiseen lisäämiseen. Kolmas kokonaisuus on TKI:tä ja TKI-panostuksia koskeva kokonaisuus, joka on hyvin merkittävä ei pelkästään osaamisen ja tuotekehityksen näkökulmasta, vaan myös vihreän siirtymän näkökulmasta. Tässä tehdään investointeja nimenomaan vihreää siirtymää tukevaan T&K-toimintaan muun muassa veturihankkeiden kautta sekä tutkimusinfrastruktuurien vahvistamiseen sekä julkisella sektorilla että yrityksissä. Neljäs kokonaisuus koostuu koronakriisistä kärsineiden alojen ja kansainvälisen kasvun kärkien investoinneista, ja tässä mukana on investointeja muun muassa kulttuurin ja luovien alojen rakennetukeen, matkailun kestävään kasvuun ja uudistamiseen sekä PK-yritysten kansainvälistymisvalmiuksien kehittämiseen. Neljännestä kokonaisuudesta, joka kokonaisuus on noin 94 miljoonaa euroa, niin mainittakoon, että kulttuurin ja luovien alojen osuus on tästä noin 40 miljoonaa euroa. Neljäs ja viimeinen pilari käsittelee sosiaali- ja terveyspalveluita, joka on myös yksi kokonaisuus, jota täällä Suomen maakohtaisista suosituksissa käsitellään. Tässä tavoitteena on sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden saatavuuden vahvistaminen ja kustannusvaikuttavuuden lisääminen. Merkittävimpiä tavoitteina on purkaa hoito-, kuntoutus- ja palveluvelkaa uudistamalla toimintamalleja, nopeuttaa hoitoon pääsyä koko maassa sekä edistää sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen toteutumista. Ja näitä tavoitteita tavoitellaan neljällä kokonaisuudella, jotka on kuvattu tässä. Ensimmäinen kokonaisuus käsittelee hoitotakuun toteutumisen edistämistä ja koronavirustilanteen aiheuttaman hoito-, kuntoutus- ja palvelualojen purkamista. Ja näitä tukevat kaikki muut tavoitteet ja toimenpidekokonaisuudet, joista toinen on monialaisten kynnyksettömien palveluiden ennaltaehkäisyn ja ongelmien varhaisen tunnistamisen vahvistaminen, jolla voidaan yhä aikaisemmassa vaiheessa yhä kustannustehokkaammin puuttua potentiaalisiin terveyshaasteisiin. Kolmas kokonaisuus käsittää sosiaali- ja terveydenhuollon kustannusvaikuttavuutta tukevan tietopohjan ja vaikuttavuusperusteisen ohjauksen vahvistamista, jolla voidaan näiden kaikkien neljän kokonaisuuden vaikuttavuutta vieläkin vahvistaa. Ja viimeisimpänä kokonaisuutena, joka tukee näitä kaikkia kolmea edellistä, on hoitotakuuta edistävät digitaaliset innovaatiot, eli etsitään digitaalisia palveluita, joilla voidaan vielä paremmin sekä kotitalouksien että julkisen talouden näkökulmasta toteuttaa näitä kokonaisuuksia. Tässä tiivistettynä neljän pilarin ja alustavan ohjelman sisällöt
tänään julkaistusta alustavasta suunnitelmasta löytyy näistä kaikista vielä huomattavasti lisää tietoa. Kiitos. Kiitos paljon Olli. Ja seuraavaksi vuorossa valtiosihteerin kansliapäällikkönä Juha Majanen etäyhteyden kautta. Juha, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, arvoisat läsnäolijat. Hyvin lyhyesti jatkoaskelista. Olemme käyneet jatkuvaa vuoropuhelua Euroopan komission kanssa samalla, kun ministerityöryhmä on valmistellut tätä alustavaa suunnitelmaa. Ja se suunnitelma, jonka lähetämme nyt komissiolle, ei ole heille mitenkään yllättävä, vaan heillä on aika hyvä käsitys jo sisällöstä. Samoin meillä on hyvä käsitys siitä, miten he tulevat suhtautumaan. Parin viikon sisällä komissio palaa tähän meidän alustavaan suunnitelmaan, saamme sieltä palautetta ja se auttaa meitä viimeistelemään sitten se lopullisen suunnitelma, joka annetaan 30.4. mennessä. Samalla kuulemme edelleen sidosryhmiä, käymme keskustelua muun yhteiskunnan kanssa ja sillä tavalla viemme tätä suunnitelmaa eteenpäin. Komissio arvioi suunnitelman, semmoinen pisteytysjärjestelmä, ja sen arvion perusteella sitten neuvosto käsittelee kansalliset suunnitelmat ja hyväksyy ne. Komission noin niin kuin määräaika taitaa olla, että 2 kuukautta heillä on aikaa arvioida suunnitelmia ja sen jälkeen neuvostolla kuukauden päivät niiden omaan arviointiin ja päätöksentekoon, eli ensi kesänä sitten näiden suunnitelmien pitäisi olla hyväksyttynä myös EU:n puolelta. Hankepäätökset tehdään sen jälkeen, kun suunnitelmaa mukaiset määrärahat on otettu tämän vuoden lisäbudjettiin ja tulevien vuosien talousarvioihin. Sinne tuloutetaan EU:lta suunnitelman tulot ja sitten määrärahat otetaan budjettiin ja toimeenpannaan niin kuin budjettia toimeenpannaan. Ja sitten tietysti tähän liittyy se piirre, että tällä hetkellä siitä Suomen tämän elpymisvälineen RRF:n saannosta se noin 1,6 miljardia on ikään kuin jo määräytynyt näillä tekijöillä, tilastotekijöillä. Ja sitten se loppuosa siitä noin tällä hetkellä noin 2,1 miljardista eurosta, niin sen suuruus selviää sitten kesällä 2020, kun viimeiset tässä relevantit tilastotiedot valmistuvat. Tässä ihan lyhyesti ollaan sen verran jäljessä, niin lopetan tähän. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos paljon Juha Majanen. Ja seuraavaksi on puheenvuoro kehitysyhteistyö- ja ulkomaankauppaministeri Ville Skinnarilla. Ole hyvä. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani ja ensiksi tietysti iso kiitos valtiovarainministerille ja ministerikollegoille ja kaikille siitä, että olemme koko vuoden tehneet kovasti töitä ja vihdoin päässeet tähän vaiheeseen, eli pääsemme kertomaan tämänhetkisestä tilanteesta. Tämä on ollut hyvin tiivis alkuvuosi ja tämä on tietysti tilaisuus myös kiittää siinä mielessä suomalaisia yrityksiä, elinkeinoelämää, alueita, tutkimuslaitoksia, korkeakouluja hyvästä ja tiiviistä yhteistyöstä. Ja kuten valtiovarainministeri totesi, niin oleellistahan tässä on se, että me saamme liikkeelle aidosti vaikuttavia investointeja, vihreä siirtymä, digitalisaatio, joihin voi sanoa, että koko maailman elvytys tähtää, niin Suomi on tässä edelläkävijä, suomalaiset yritykset, tutkimuslaitokset, korkeakoulut näyttävät varmasti tietä samalla koko Euroopalle ja maailmalle siitä, että me luomme kestävää kasvua, talouskasvua, käynnistämme uusia investointeja ja sitä kautta lisäämme vientiä ja parannamme etenkin työllisyyttä. Me ollaan onnistuttu räätälöimään tähän elpymysvälineisiin sellaista tekemistä, vaikuttavuutta, jotka aidosti laittaa nyt investointeja liikkeelle moninkertaisesti verrattuna niihin budjetoituun julkisen rahan määrään. Eli tuottavuus paranee ja pitkän aikavälin talouskasvu paranee. Ja tämä vihreän siirtymän pilari kaiken kaikkiaan 640 miljoonaa euroa investointeihin, se on erittäin vaikuttava panostus ja tulee näkymään koko vuosikymmenen kaikkine kerrannaisvaikutuksineen. Eli vipuvaikutus on keskimäärin 400%. Investointitaso nousee useampaan miljardiin euroon.
Samalla todettava, että nämä on merkittäviä toimia myös päästövähennystavoitteiden kannalta, suomalaiset yritykset, huippuosaaminen kaiken kaikkiaan, ne innovaatiot ilmastoasioissa ja ilmastokädenjäljessä kasvaa, ja me pystymme rakentamaan aitoja kokonaisratkaisuja yhdessä muulle Euroopalle ja koko maailmalle, ja sitä kautta luomme tuloja meille moninkertaisesti siihen panostuksiin nähden. Digitalisaatio, Suomen ehdoton vahvuus, 5G, 6G, teknologiset kärjet, tekoäly, kvanttilaskenta, sen kehittäminen ja sitten mukana myös merkittävää säästöpotentiaalia sisältäen yritysten taloushallinnon, reaaliaikatalousohjelman sekä virtuaalisen Suomen Virtual Finland-kokonaisuuden, jossa aidosti Suomen virtuaalinen kyvykkyys nousee niin julkisella kuin yksityisellä sektorilla. Ja haluankin nostaa esille vielä sitten elpymisvälineen merkittävät panostukset tulevaisuuteen, eli tutkimus- ja kehitysinvestoinnit yhteensä 700 miljoonaa euroa. Eli näin me vauhditamme huomattavasti tutkimusinfrastruktuurin avainalojen ja edelleen vientiyritysten innovaatiotoimintaa. Eli suurten veturiyritysten kehitys- ja innovaatioinvestointien, mutta myös pienten ja keskisuurien. Eli toisin sanoen aikamme suurin haaste, ilmastonmuutos, ei ratkea ilman suurten ja pienten ja keskisuurten yritysten ja tutkimuslaitosten ja korkeakoulujen kehittämiä uusia ratkaisuja, ja siihen tämä ohjelma hyvin monipuolisesti antaa eväitä ja konkretiaa. Lopuksi muuhun elvytykseen, muun Euroopan elvytykseen. Kannustan samalla suomalaisia yrityksiä seuraamaan todella tarkasti sitä, miten muu Eurooppa, muu maailma elvyttää. Ja mä oon täysin vakuuttunut, että me pystymme kiinnittymään siihen elvytykseen seuraavien lähivuosien aikana. Ja silloin me saamme hyötyä Suomeen koko maailman elvytyksestä, koko Euroopan ja Pohjoismaiden elvytyksessä. Ja tämä on tärkeä työ nyt seuraavan 3 vuoden aikana Suomen kilpailukyvylle, kasvulle ja työllisyydelle. Kiitoksia. Paljon kiitoksia ministeri Skinnari ja sen jälkeen ympäristö- ja ilmastoministeri Krista Mikkonen, olkaa hyvä. Oikein hyvää iltapäivää. Hyvät kuulijat, joskus ilmastoteot ottavat aikansa ja joskus taas otetaan hetkessä valtavia harppauksia. Tänään on valtavan harppauksen päivä, kun olemme päättäneet kohdentaa 1,5 eli yli 1 miljardi euroa elvytyspaketista ilmastotoimiin. Alustavien arvioiden mukaan elvytysvälineen ilmastopaketti on suurin koskaan Suomessa tehty yksittäinen ilmastopanostus. Käytännössä elvytyspaketti tarkoittaa siis yli 1 miljardia euroa lisää julkista rahaa hiilineutraalin Suomen 2035 tavoitteen saavuttamiseen. Tästä noin 4/5 kohdistuu investointeihin ja 1/5 TKI-toimintaan. Lisäksi tämä rahoitus vivuttaa myös merkittävästi yksityisiä investointeja, joten kokonaissumma on moninkertainen. Aivan keskeinen periaate koko elvytyspaketille on myös se, ettei mikään elvytystoimi saa haitata ilmasto- ja luontotavoitteiden saavuttamista. Haluankin kiittää sekä ministeri Vanhasta että koko ministeriryhmää siitä vahvasta yhteisestä tahdosta suunnata tätä pakettia merkittävästi ilmastotoimiin ja vihreän siirtymän edistämiseen. Arvioiden mukaan paketti voi vähentää Suomen päästöjä jopa yli 3 miljoonaa tonnia vuodessa. Tämä on jopa yli 6% kaikista Suomen päästöistä. Satsaukset vihreään siirtymään on myös merkittävä panostus työllisyyteen. Jotkut investoinnit, kuten esimerkiksi öljylämmityksestä luopumisen tuet, tuovat työpaikkoja heti ympäri maata, ja toiset, esimerkiksi teollisuuden ilmastoratkaisujen tukeminen, vahvistaa taloutta pitkällä aikavälillä. Tutkimukseen ja kehitykseen suuntautuvasta rahoituksesta iso osuus kohdistuu juuri vihreän siirtymän tukemiseen. Sen kautta lisäämme osaamista, jota vähähiilinen maailma tarvitsee,
ja luomme uusia ratkaisuja. Viime viikolla julkaistiin YK:n raportti, jossa arvioitiin maiden elvytystoimia kestävyyden näkökulmasta. Arvioista todettiin, että Suomi on yksi parhaiten onnistuneita maista siinä, että autamme elvytyksellä siirtymään vähähiilisyyteen ja siten edistämme tulevaisuuden kilpailukykyä ja kestäviä ratkaisuja. Tämä paketti on jälleen hieno osoitus siitä. Tällä paketilla rakennamme Suomea, joka pärjää myös tulevaisuudessa. Kilpailukykymme tulee pohjaamaan puhtaisiin ratkaisuihin ja vahvistamme sitä osaamista, jota vähähiilinen maailma tarvitsee, ja siten luomme yrityksille valtavia vientimahdollisuuksia. Kiitos. Paljon kiitoksia ministeri Mikkonen ja seuraavaksi opetusministeri Jussi Saramo. Olkaa hyvät. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani ja suuret kiitokset kaikille tässä työssä mukana olleille. Hyvät kuulijat, EU:n vastaus koronaviruksen aiheuttamaan taloudelliseen ja sosiaaliseen kriisiin osoittaa, että Eurooppa on oppinut menneisyydestä. Siinä missä euro- ja finanssikriisien aikaan finanssipolitiikkaa kiristettiin tavalla, joka pahensi ei ainoastaan taloudellista, mutta myös sosiaalista, inhimillistä ahdinkoa, työttömyyttä. Se jätti myös Euroopan talouden ja koko yhteiskunnan pysyvästi kriisiä heikompaan kuntoon. Niin nyt me olemme pystyneet yhdessä Eurooppana vastaamaan yhteisellä elvytyspaketilla ja valitsemaan aivan toisenlaisen tien. Nyt tuetaan koulutusta, työllisyyttä, ympäristöä, ilmastoa ja uusia teknologioita. Sen sijaan, että tuettaisiin pankkien omistajia kuittaamalla jälkikäteen aiempia riskivoittoja. EU:n jäsenmaat, komissio ja keskuspankki ovat olleet yksimielisiä siitä, että aktiivinen finanssipolitiikka sekä madaltaa ja lyhentää kriisiä, että luo edellytykset tulevalle menestykselle. Vahva konsensus on myös siitä, ettei elvytystä tule lopettaa ennenaikaisesti. Tämä on tietysti myös tärkeä viesti matkalla kohti meidän omaa kotimaista puoliväliriihtä. Hallituksen päätös kohdentaa elpymispaketista vähintään puolet kestävän siirtymän edistämiseen on erittäin tärkeä. Ilmastonmuutos, luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen ja luonnonvarojen ylikulutus ovat koko ihmiskunnan, ei vain Euroopan, suurimmat haasteet. Välttämättömän rakennemuutoksen mittakaava on valtava ja meillä on kiire. Tätä tarvetta Suomen kestävän kasvun ohjelma omalta aika merkittävältä osaltaakin täyttää. Kuten äsken olemme jo kuulleet, vuosittaiset päästömme tippuvat ohjelman ansiosta yli 6%. Suomen ja suomalaisten hyvinvoinnin edellytysten turvaaminen edellyttää myös erityisesti tuottavuuden kasvua. Luonnonresurssien näkökulmasta tämä tarkoittaa, että vähemmästä on saatava irti enemmän. Innovatiiviset kiertotalousratkaisut auttavat osaltaan tämän tavoitteen saavuttamisessa, ja niitä kestävän kasvun ohjelmalla pyritään vauhdittamaan. Osaaminen on tutkimustenkin mukaan ollut ylivoimaisesti tärkein tekijä tuottavuuden kasvussa ja Suomen aineellisen elintason paranemisessa. Se on ollut sitä jo 150 vuotta ja on sitä edelleen. Vain osaamistasoa nostamalla voimme varmistaa hyvinvoinnin edellytykset myös tulevaisuudessa. Tämä edellyttää panostuksia niin tutkimukseen ja innovaatioihin kuin jatkuvaan oppimiseen. Näihin kaikkiin olemme nyt satsaamassa. On tärkeää painottaa, että investointeja koulutukseen ja tutkimukseen ei tule asettaa vastakkain, kuten valitettavasti välillä tehdään, vaan on pystyttävä panostamaan sekä uuden tiedon tuottamiseen että sen hyödyntämiseen koulutusjärjestelmässä ja laajemminkin yhteiskunnassa. Esimerkiksi avoimet ja yhteiskäyttöiset tutkimusinfrastruktuurit ovat erinomainen ja monikäyttöinen tapa tukea eri alojen tutkimusta. Ne palvelevat niin korkeakoulujen kuin tutkimuslaitosten kuin yritystenkin tutkimustarpeita.
Lisäämme myös rahoitusta tulevaisuuden avainalojen tutkimukseen ja huippuosaamiseen, mikä on erittäin tärkeää. Uusia työpaikkoja syntyy eritoten korkeakoulutustasoista osaamista vaativille aloille ja työpaikkoihin. Osaamistasoa on kuitenkin nostettava aivan kaikilla koulutusasteilla. Tämä on ollut tähänkin asti hallituksen tärkein prioriteetti, kun koulutukseen on panostettu kaikille tasoille aina varhaiskasvatuksesta alkaen. Hallituksen jatkuvan oppimisen uudistusten tavoitteena onkin mahdollistaa jatkuva oppiminen kaikille työikäisille. Maailma on muuttunut. Enää kukaan ei voi lähteä siitä, että koulusta valmistutaan, ollaan koko työura suurin piirtein samoissa tehtävissä ja sitten siirrytään eläkkeelle. Kaikilla koulutusasteilla tarvitsemme jatkuvaa oppimista. Siihen ja opiskelua tukeviin digitaalisiin palveluihin osoitetaan yhteensä yli 100 miljoonaa euroa. Ja tämä on myös erittäin tehokasta työllisyyspolitiikkaa. Kuten todettu, tärkeitä ja tarpeellisia hankkeita on ollut tarjolla huomattavasti enemmän kuin mitä Suomen saanti mahdollistaa toteutettavaksi. Hallitus on pyrkinyt priorisoimaan ja yhdistämään eri hankkeita niin, että kokonaisuus olisi mahdollisimman vaikuttava. Ja vaikka yksittäisen tarpeiden kohdalla ohjelma tuottaa varmasti joillekin myös pettymyksiä, niin minusta on erittäin paljon syytä olla erittäin tyytyväinen tähän tasapainoiseen ja hyvään kokonaisuuteen. Kiitoksia. Paljon kiitoksia, ministeri Saramo. Ja sen jälkeen vuorossa Anna-Maja Henriksson etäyhteyden kautta. Olkaa hyvä, ministeri Henriksson. Hyvää iltapäivää kaikille. Toivottavasti kuuluu. Kuuluu hyvin, kiitos. Hyvä. God eftermiddag, bästa åhörare. Ensinnäkin minäkin haluan aloittaa kiittämällä ministeri Vanhasta ja kaikkia kollegoita siitä, että olemme päässeet näin pitkälle ja erittäin hyvässä yhteishengessä olemme pystyneet tuomaan eteen sen ohjelman, mikä teille tänään on esitelty. Haluan myös kiittää virkamieskoneistoa siitä hyvästä työstä, mikä he ovat tässä tehneet. Meillä on tänään ennen kaikkea edessämme nyt suuri mahdollisuus Suomen kestävän kasvun ohjelmassa. Näen itse tämän jonkinlaisena lumipalloilmiönä, ja lumipalloilmiöllä tarkoitan tilannetta, jossa tapahtuma tai ilmiö kasvaa koko ajan voimakkaammaksi, suuremmaksi ja merkittävämmäksi. Ja näkemykseni on, että ohjelma luo meille monia hyviä laajenevia hankkeita, jotka toisivat mukanaan positiivisia, pitkäjänteisiä vaikutuksia. Keskeistä tässä ohjelmassa on kasvihuonepäästöjen vähentäminen, kilpailukyvyn ja investointien vauhdittaminen, osaamistason nostaminen ja tutkimuksen, kehityksen ja innovaatioiden edistäminen. Vihreä siirtymä ja digitalisaatio ovat tässä ohjelmassa monella tapaa läpileikkaavia teemoja, ja se on hyvä asia. Vauhdittamalla vihreää siirtymää ja panostamalla digitalisaatioon voimme olla edelläkävijöitä ilmastonmuutoksen hillitsemisessä. Ja panostamalla näihin voimme samalla myös vauhdittaa yritysten kasvua, parantaa työllisyyttä ja täten myös vahvistaa julkista taloutta, ja se on jokaisen suomalaisen etu. Parhaan tuloksen saamme, jos olemme kaikki sitoutuneita ja panostamme uusiin toimintatapoihin ja innovaatioihin. Erityisen tärkeänä näen myös ohjelman panostukset tutkimus- ja kehitysinvestointeihin, ja toivon ja uskon, että myös yritykset näkevät mahdollisuuden ja lisäävät myös omia panostuksiaan julkisten TKI-panostusten rinnalla. Osaava ja hyvinvoiva väestö on myös Suomen kilpailukyvyn kannalta olennainen tekijä, ja sen takia panostukset osaamiseen ja terveyteen ovat tässä oikeita. Bästa åhörare, Finlands preliminära program för tillväxt och återhämtning är en stor satsning som ska ses som en möjlighet att förnya Finland. Det är en möjlighet för oss att göra betydande insatser för att minska på växthusgaserna, för att öka produktiviteten och tillväxten, för att höja
sysselsättningen, för snabba tillgången till vård och för att främja jämställdheten. Och jag är övertygad om att insatser på just dessa områden är det som stöder Finland att få landet på fötterna igen efter coronapandemin. Och i dessa helheter så är den gröna omställningen och digitaliseringen genomgripande i nästan alla pelare. 50% av det här programmet går de facto till grön omställning och 26% till digitalisering. Vi i regeringen, vetenskapen, näringslivet och många andra är övertygade om att det är investeringar i de här sektorerna som hjälper oss att motverka en mängd utmaningar vi står inför och samtidigt ger det oss också möjligheter till tillväxt. Det är nu det finns momentum att sätta goda nya initiativ i rullning som får med sig tillväxt och innovationer och leder till att vårt samhälle blir mera hållbart. Låt oss ta vara på detta momentum. Det ligger i varje finländares intresse. Eli hyvät kuulijat, viime vuosi on ollut haastava meille kaikille. Nyt kuitenkin on aika kääntää haasteet mahdollisuuksiksi. Nyt meidän kaikkien on aika suunnitella ja toteuttaa suuriakin ideoita. Ja olen vakuuttunut siitä, että kun teemme kaikki parhaamme, niin me myös yhdessä onnistumme. Kiitoksia, tack. Kiitos, tack, ministeri Henriksson. Sitten on aikaa kysymyksille. Ensimmäinen puheenvuoro on Antti Pilke Yle ja puheenvuoron saa tosiaan Raise Hand-toiminnalla ja Fredi Wallström sen jälkeen. Mutta Antti Pilke, ole hyvä. Kiitos. Eli voisin kysyä nyt alkuun nyt tästä, että mihin perustuu tämä laskelma, että Suomen vuosittaiset päästöt tippuu tämän ohjelman ansiosta yli 6%? Jos on käytetty tietysti näitä teollisuuden vähähiilitiekarttoja mukaan, näitä hankkeita ei ole vielä valittu, vaan hankkeet tulevat kilpailemaan tästä rahasta. Ja näitä varoja myönnettäessä tullaan kiinnittämään huomiota sekä siihen, että erityisesti siihen, että mikä kustannushyöty on, millä rahalla, kuinka paljon saadaan. Erityisesti näistä vihreän siirtymän investoinneissa niissä parhaimmillaan tavoitteena on se, että yhtä euroa julkista rahaa vasten yritys ja yksityiset laittavat jopa 9 euroa liikkeelle, eli näistä vivutusvaikutus on kaikkein suurin. Että meillä on tässä laskelmat tehty tietoisena siitä, minkälaisia hankkeita Suomessa on vireillä. Tätä ohjelmaa laadittaessa oli oikeastaan myönteistä huomata se, että tämä osuu kyllä ajallisesti nyt erittäin oikeaan hyvään saumaan, koska erittäin paljon on myös yksityisellä sektorilla olemassa ideoita, hankkeita, tekniikoita, joilla tavoitteita voidaan saavuttaa. Ja nyt julkinen valta on omalta osaltaan edesauttamassa sitä, että nämä voidaan myös toteuttaa. Itse uskon siihen, että tähän mittakaavaan kyllä päästään. Itse asiassa alustavissa laskelmissa äsken kertomani 3 miljoonan tonnin sijasta oli myös luku 3,75 miljoonaa tonnia, eli huomattavasti suurempi, mutta sanon, tämmöisellä varovaisuusperiaatteella on arvioitu sekä tätä yksityisten investointien kokonaismäärää että tätä päästöjen vähentymistä. Kiitos. Ja sen jälkeen Fredi Wallström, Svenska Yle, ole hyvä. Joo, Fredi Wallström, ole hyvä. Ei kuulu tänne, joten mennään seuraava. Teemu Muhonen, Helsingin Sanomat, ole hyvä. Haloo, kuuluuko nyt mun ääni? Kuuluu, Muhonen, ole hyvä. Joo, kiitos. Jos kerran näillä avustuksilla saadaan generoitua noin hyvin sitä yksityistä rahaa liikkeelle investointeihin, niin eikö kaikki nämä rahat, avustukset kannattaisi silloin ohjata tämän tyyppisiin investointeihin? Miksi tätä rahaa sitten laitetaan ylipäätään vaikka hoitoon pääsyn helpottamiseksi tai työllisyyspalveluihin, jota ihan normaalisti budjetistakin rahoitetaan? Kiitos. Unionin päätöksen mukaisesti tätä
tällä koko elvytyspaketilla. Täällä on sitä niin kuin tavoitella montaa tavoitetta yhtä aikaa. Päätavoitteet liittyvät eurooppalaisen talouden uudistamiseen ja ilmastonmuutokseen vastaamiseen. Siihen liittyy tämä vihreä siirtymä ja digitaalisuuteen hyvin suuret satsaukset. Mutta tätä rahaa käytetään myös pandemiasta elpymiseen. Ympäri Eurooppaa meillä on syntynyt paljon hoitovelkaa. Myös talouden kannalta on tärkeää se, että hoitamattomat sairaudet hoidetaan. Niitä hoitojonoja, joita pandemian takia jouduttu hoitoa odottamaan, niitä pitää hoitaa. Ja sama koskee työllisyyttä. Meille unioni on antanut suosituksia sekä terveydenhoitoon liittyen että työllisyyden hoitoon liittyen. Ja näitä suosituksia tietysti myös ajetaan. Pohjoismainen työllisyyspalveluiden malli on yksi tärkeimpiä hallituksen uudistuksia työllisyyteen liittyen, ja olemme tyytyväisiä, että meillä on mahdollisuus ajaa se läpi tällä rahoituksella. Eli kaikki tästä rahasta ei tähtää pelkästään vihreän siirtymään, digitalisaation tai tämmöiseen talouden puhtaaseen elvyttämiseen, vaan tällä on myös tavoitteet, jotka liittyvät terveyteen, työllisyyteen ja osaamistason nostamiseen. Ja kaikkeen tähän ei tule samalla tavalla yksityistä rahoitusta. Kokeillaan uudestaan Fredi Wallström, Svenska Yle, Passukuuden. Joo, tack. Tämä on vähän hankala joskus. Till Anna-Maja Henriksson, det är två frågor, lite upprepningar till förra frågorna. Första är det här när att sänka utsläppen med 6%, det är osäkert eftersom det är investeringar, det beror på sen hur industrin och konsumenterna sen beter sig. Och sen det andra, att det är ganska mycket pengar nu som ändå investeras ut i samhället. Hur ser till att det går till rätt liksom, företag och bra företagsidéer? Jag undrar om Anna-Maja Henriksson skulle lite kunna spekulera i det här och vad sen det här worst case-scenario är om 6% den här med att sänka klimatutsläppet, det som ni nu presenterar. Okej, tack. Minister Henriksson. Hallå, minister Henriksson, vill du svara? Det är valitettavasti... Tack så mycket för frågan. Det där, jag tror väl att det skulle kanske vara allra bäst att minister Mikkonen som är sektorminister för miljöfrågor skulle vara den som skulle svara på det här, för hon har ännu bättre kunskap och kompetens än vad jag har på det området. Men det är alldeles klart att det vad vi nu vill göra så är ju nog att satsa på att våra företag, vår industri gör den stora omställning som behövs och att vi också gör omställningar i vårt vardagliga liv. Det handlar om allt från att kunna byta ut oljepannor, det handlar om att kunna övergå till en fossilfri trafik. Och trafiken har ju en väldigt stor betydelse, liksom också industrins utsläpp. Så att jag ser mycket positivt på de här möjligheterna, och jag tror att våra företag har också alla möjligheter nu att själva naturligtvis påverka den här övergången. Och här behövs nätverkande, här behövs många aktörer med i det arbetet. Och jag tycker att det är oerhört bra att vi målmedvetet nu kan satsa på den här gröna omställningen. Sen när det gäller enskilda projekt så är det ju så att regeringen inte nu tar ställning till dem, utan det kommer att skötas framöver sedan på annat sätt. Exakt hur det ska gå till så kan jag inte heller svara på ännu i det här skedet, men där är naturligtvis så att kriterierna för de enskilda projekten så kommer att vara noggranna, och de kriterierna finns inskrivna i det här programmet. Det program som idag nu skickas till kommissionen så går på över 200 sidor, och där finns också vissa av de här kriterierna noggrant uppräknade. Ja, tack. Ja sitten kysymys Antonia Berg, MTV-uutiset, ole hyvä. Hei, kiitos.
Niin, puhuitte tässä, että tähän voi tulla vielä joitakin muutoksia, niin mitkä nämä osaatteko arvioida yhtään, että mihin osaan voisi tulla? Ja sitten oli puhetta myös tästä loppusummasta, loppuosan suuruudesta, niin mä en oikein nyt kuullut, että milloin se on, kun se selviää. Kiitos. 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 Ensinnäkin se lopullinen summa taitaa selvitä, kun on vuosien 2020 ja 2021 kansantuotteiden kehityksestä Euroopassa tieto, eli vuoden 2022 aikana, katson löytyykö kuukautta, mutta vuoden 2022 aikana tiedetään täsmälleen se, eli 30% tästä kokonais-eurooppalaisesta elvytyspaketista jätettiin sen varaan, mikä on näiden vuosien 2020 ja 2021 BKT-kehitys eri maissa, ja se lopulta ratkaisee, mikä tämä Suomen saanti on. Ja se ensimmäinen kysymys oli... Voitko toistaa, Antoni Bäri, vielä ensimmäisen kysymyksen? Lyhyt muistikin pätkii. Muutoksista ilmeisesti. No se on. Ai niin, sehän aivan, on kaikilla näin. Joo. Minkälaisia muutoksia? En lähde niitä ennakoimaan. Näitä... Se, minkä sanoin, se otetaan todesta, että nyt kun tämä 230-sivuinen alustava suunnitelma tulee olemaan kaikkien luettavissa, niin ilman muuta tähän otetaan palautetta vastaan myös kotimaassa, ja samalla käydään vuoropuhelua komission kanssa siitä, että vastaa niitä tavoitteita, joita unioni on asettanut tälle elvytyspaketille. Ja kyllä meillä on valmius ottaa sanon järkiperusteella esitettyjä muutostarpeita huomioon, mutta noin suuressa mittakaavassa sanoisin, että kyllä tämä aika lailla kohdallaan on. Ja tärkeintä tämän kuin lopullisen vaikuttavuuden näkökulmasta on sitten se toimeenpanovaihe, jossa kun hakemuksia viranomaiset saavat, että näitä hakemuksia, hyviä hakemusten joukosta valitaan ne, jotka parhaiten uudistavat ja joissa tämmöinen kustannushyötysuhde on kaikkein paras. Kiitoksia ministeri Vanhanen, ja tosiaan lisätietoa tästä aiheesta on vm.fi eli VM:n nettisivulla. Nyt kello on jo hieman yli 15, on aika kiittää meidän osallistujia sekä etänä että täällä paikan päällä. Kiitos myös siellä etänä kaikille kiinnostuneille ja hyvää päivää jatkoa teille kaikille. Kiitos paljon.